Saara Turunen, Järjettömiä asioita -kirjan kirjoittaja sekä vanha kurssikaveri teatterikoulusta. Tervetuloa. Kiitos. Nyt on pakko heti aloittaa hehkuttamalla. Tämä on sun kolmas romaani, tämä on taas menestysromaani. Tämä on saanut todella hienoja arvosteluja. Ja ainakin minä, joka sain kunnian lukea tämän äänikirjaksi, niin mulle tulee tästä kirjasta, eikä siis omasta työstäni, vaan sun kirjasta, tulee tosi paljon kommentteja ja sellaisia, että ihmiset rakastaa tätä kirjaa. Nyt pakko vastata sun, miltä se tuntuu? No, ehkä ristiriitaista. Tai sanotaan näin, että totta kai se tuntuu siis ihanalta, koska ehkä sitä on sillä tavalla yksinkertainen, että jos kehutaan, niin on mielissään. Mutta sitten toki siinä nousee sellainen suomalainen sisäinen ääni, joka on silleen, että onko tämä nyt vähän liikaa jo. Mutta sitten, no mä oon vaan ajatellut, että pitää yrittää nauttia, että kyllä se säpinä sitten menee ohi siitä, että sitten kohta tulee joku toinen säpinä tilalle. Ne, itse asiassa juuri tänään tuli yksi kommentti mulle tästä kirjasta, että miten loistava taito kirjailijalla kirjoittaa tunteista ja tapahtumista niin, että itselle tulee sellainen olo, että just noin se meni. Tai että niin, juuri noin mäkin sen koin. Ja mulle, kun mä luin tämän äänikirjaksi, niin mun lukukokemus oli sellainen, että mä koin sen aika hauskaksi. Se on niin kuin sulla on hieno taito kirjoittaa näennäisesti tosi kepeästi, mutta sitten se on, siellä on niin kuin todella syvä taso. Mutta mä tyrskähtelin lukiessani, mutta sitten kun mä luin sen äänikirjaksi, niin se oli musta yhtäkkiä aika surullinen. Ja nytpä mä luenkin sulle tästä pätkän. Saat kuunnella omaa tekstiäsi. Pysyttele erossa ulkomaalaisista miehistä, joilla on leveä hymy ja luonteva tapa iskeä silmää. Ellet sitten halua kirjoittaa romaania siitä, miten sekavaa kaikki on, miten langat ovat karanneet käsistäsi, ja vaikka kuinka yrittäisit olla säntillinen ja vakava, on elämässäsi aina vain enemmän järjettömiä asioita. Sun kielesi on hyvin semmoista ehkä lakonista, mutta ei ollenkaan kuivaa, mutta sun havainnot on tosi tarkkoja. Miten sun kielesi kirjailijana on kehittynyt tai syntynyt? Joo, varmaan monestakin asiasta. Ehkä se just muuttuu ajan myötä. Et mietin niinku sitä tässä just, että ehkä just vaikka se, mihin joku huumori palautuu. Et ehkä ensimmäisessä romaanissa se oli sellaista niinku, vähän semmoista, että isoja kontrasteja ja semmoista räiskintää. Et musta tuntuu, että tässä on mennyt jotenkin semmoiseen vähän hienovaraisempaan suuntaan. Että tavallaan esittää vaan asiat sellaisina kuin ne on. Ja sitten ehkä siellä on semmoista valoa kuitenkin takana. Mutta yksi sellainen muisto, mikä tulee, tai anekdootti, mikä tulee mieleen, ehkä palautuu niin kuin siihen, kun mä olin oikeasti vaihdossa Barcelonan teatterikoulussa. Ja sitten meidän piti kirjoittaa siellä aika paljon. Ja sitten siihen aikaan mä just osasin niin kuin tosi huonosti vielä espanjaa ja katalaanista puhumattakaan. Ja sitten niin kuin mä huomasin, että mä pyrin kirjoittamaan aina tosi lyhyitä lauseita ja helppoja lauseita, että mä sain itse käännettyä ne luontevasti sanakirjan avulla. Ja sitten niin kuin musta tuntuu, että siitä jäi jotakin kuitenkin sit siihen kieleen, että tosi sellainen käytännönläheinen niin kuin asia pakotti mut siihen. Joo. Ja sä oot opiskellut teatterikorkeakoulussa ja sä oot myös ohjannut teatteria ja kirjoittanut teatteriin. Ja eräästä haastattelustasi luit, että myös sun teatteri, tai se mistä sä nautit katsojana ja millaista teatteria sä ehkä itsekin haluat tehdä, on myös hyvin kielellisesti pelkistettyä, että vähemmän repliikkejä. Joo, niin sitten jäin totakin just miettiä, että toisaalta ehkä sellainenkin on vaikuttanut tyyliin just jostain teatteriopinnoista ja niin kuin draamaopinnoista jotenkin silleen, että teot puhuu puolestaan, että niin kuin henkilöt ei ole koskaan luotettavia silloin, kun ne puhuu, vaan niin kuin ne teot kertoo sen henkilön luonteen. Ja sitten, mutta ehkä teatterissa on niin kuin mennyt siihen suuntaan jotenkin vielä enemmän jotenkin, että ei puhetta, että niin kuin tavallaan teot ja se niin kuin visuaalisuus kertoo, että mä tykkään siitä sen takia, koska sitten katsojalle jää siinä tosi paljon enemmän tulkittavaa. Joo. Mutta kyllä tietenkin prosassa se on vähän eri asia, koska siinä on niin paljon niitä sanoja ja kyllähän mä kuvailen kuitenkin asioita ja näin, mutta kyllä siinäkin varmaan on semmoinen tietty eetos, että niin kuin niitä tekoja pitkin mennään. Joo. Joo. Sun taiteen seuraajana mä näen näissä paljonkin yhtenäisyyksiä. Miten sitten, no, itsehän en saisi mitään tehtyä, ellei olisi pakko.
Siis, että ellei olisi tiedossa, että jonain kuvauspäivänä täytyy osata nämä repliikit ja ensi iltaan se ja se päivä. En tekisi mitään. Makaisin kotona. Ja niin mua kiinnostaa aina hirveästi kirjailijat ja heidän työtapansa. Siis ihan konkreettisesti, kuinka sä kirjoitat, kuinka tämä kirja syntyi, onko sulla jotain rutiineja, kauanko tämä kirja on ollut olemassa sun päässä. Joo, varmaan joku semmoinen, ehkä 3 vuotta mä oon niinku aktiivisesti kirjoittanut sitä, mutta tietenkin siellä on paljon semmoisia asioita, mitkä tulee niinku 10 vuoden tai pitempääkin, kauempaakin. Mutta jotenkin musta tuntuu, että mä niinku itse ajattelen, että mä oon semmoinen aihelähtöinen kirjoittaja, että mä lähden vaan tosi silleen vaistovaraisesti kirjoittaa asioita, jotka kiinnostaa mua, että mä kirjoitan niinku palasia vaan siitä, semmoisista asioista, jotka jotenkin kiehtoo mua. Ja niin kuin se avainjuttu on se, että ei pyrikään tekemään valmista teosta niin kuin heti, vaan niin kuin pala kerrallaan. Ja sitten jossain vaiheessa mä lähden tarkastelemaan ja katsomaan niitä paloja ja mietin, että mistä ne voisi kertoa, että mikä voisi olla se aihe. Ja sitten kun mä löydän se aiheen, niin se on yleensä ihana hetki, koska sitten mä pääsen niin kuin oikeasti siihen työhön käsiksi ja pystyn niin kuin nopeastikin etenemään sen parissa. Mutta ehkä se juttu on se, että koko ajan tavallaan tekee vähän. Mutta kyllä mä sen sanon vielä, että deadlineit on kyllä kirjailijallekin, ainakin mulle itselleni tärkeitä, että en mäkään saisi tehtyä mitään niin kuin ilman deadlineja. Sitten mä teen ihan semmoista, että mä jossain vaiheessa, kun kehtaa näyttää jo kustantajalle tai kustannustoimittajalle sitä materiaalia, niin sitten sanoo, että anna mulle deadline ja että milloin mä palautan seuraavan version ja sitten sitä kohti. Mutta sulla ei ole sellaista päivässä, että sitten kun sä alat kirjoittaa tai koota sitä, että sä heräät aamulla ja 9-12 kirjoitat ja pidät tauon, vai että odotatko sä luovaa inspiraation? No, kyllä mulla on. Kyllä mä pyrin siihen, että mä teen tavallaan toimistoaikoina töitä. Että sen on huomannut tässä urani aikana, että jos pyrkii tekemään vaan öisiä silloin, kun muut on lomalla, niin siinä saattaa tulla vähän sellaista sekavuutta, että mä pyrin niihin toimistoaikoihin, mutta sitten mieli on just siitä hassu, että välillä se ei niinku toimi ollenkaan, jos on oikein järjestänyt ja laittanut ja näin. Että sitten joskus se menee sillä tavalla, että ne ideat tulee just jossain liikkeessä tai jossain vaikka ihmisiä tavatessa tai jotain, ja sitten tekee joku muistiinpano ja sitten kirjoittaa sen niinku ylös. Ja no, tuosta aiheesta, koska kirjahan on rakkausromaani. Niin huomasitko sä, nyt kun sä kerroit, mitä sä kirjoitat, niin huomasit sä sen sitten niistä sun havainnoista ja palasista ja niistä, mitä sä oot kirjoittanut, että ahaa, että näistähän rakennet, tässähän on nyt aiheen rakkaus. Vai lähditkö sä jotenkin tietoisesti kirjoittamaan rakkausromaania vai halusitko sä kirjoittaa rakkaudesta, halusitko sä kirjoittaa rakkausromaanin tai? Mä en ehkä ajatellut sitä rakkausromaani-sanaa sillä tavalla, mutta kyllä mulla oli niin kuin jonkinlainen lähtökohta, että mä kirjoitan mun puolisosta jotenkin ja sitten niin kuin mä ajattelin sitä suhdetta, ehkä sitä suhdesanaa. Ja kyllä se silleen meni, että niin kuin mulla oli aika paljon niitä palasia, aika paljon materiaalia, periaatteessa melkein kirjan eka versio, mutta mä en oikein tiennyt just, että mitä se käsittelee. Mä ajattelin myös aika paljon niin kuin paikkaa, sitä Barcelonaa ja näin, ja sitten niin kuin siinä meni aika kauan, ennen kuin mä niin kuin jotenkin myönsin itselleni, että onhan rakkaus on tässä keskiössä. Mm. Ja sitten kun mä antauduin silleen, että sovitaan sitten niin, niin sitten mä niin kuin pääsin myös siihen työhön käsiksi ja jotenkin se alkoi liikkua eteenpäin. No sit sä oot puhunut siitä myös, että jotenkin se rakkaudesta kirjoittaminen, että sitä on ehkä siinä ollut semmoinen väheksynnän aura, että jos nainen kirjoittaa rakkaudesta tai muuta, niin onko se nyt, kun sä kirjoitat rakkaudesta, niin onko se nyt joku sellainen, sä oot päästänyt irti jostain ajatuksesta, että onko se joku taiteellinen vapautuminen kirjoittaa rakkaudesta? Niin. Mä en tiedä, onko siinä oikeasti mikään väheksyminen vai onko se vaan jotain mun omaa tämmöistä paranoiaa, mutta kyllä mä tietenkin epäilin sitä ja ajattelin, että onko tämä semmoinen viihteellinen ja kevyt aihe, että kannattaako tällaisesta niinku tehdä yhtään mitään, tai että tullaanko siitä sanomaan, että tämä ei ole kiinnostavaa. Mutta en mä usko, että se on niinku sillä lailla vapautuminen, en mä usko, että mä erityisen vapautunut, mutta jonkinlainen antautuminen, että tämä oli nyt tämä romaani ja tässä mä niinku hyväksyin sen, että tämä on tämä aihe. Oletko se nyt käsitelleesi sen aiheen? No en ehkä kuitenkaan. Musta tuntuu, että rakkaus on niin laaja, että niin kuin tavallaan siitä voisi kirjoittaa varmaan sitten kuitenkin ehkä koko loppuelämässä. Ja siitähän vaikka kirjoitat. Ja mä olin just, että sehän mikä on kiinnostavaa, jos ei rakkaus. Mm. Ja sitten ehkä se sana rakkausromaani on vaan sellainen, että siitä tulee sellaista jotain, niin kuin sellaista lässynlää ja vähän sellaista harlekiinihtavaa. Mutta siis tämähän on äärimmäisen, ehkä just johtuen siitä sun kielestä, mutta
tosi raaka tai raadollinen ja sellainen analyyttinen ja itse asiassa siis päähenkilöhän on loppuun asti jotenkin jopa sietämättömän, niin kuin ärsyttävän analyyttinen ja järkevä tai yrittää olla järkevä näiden järjettömien asioiden edessä. Ja se oli riemastuttavaa, että kirjan päähenkilö ei ole mikään ylevä henkilö, vaan ne alhaiset tunnot, joita meillä kaikilla on, oli sinne kirjoitettu ja hyvin samaistuttavissa. Niin kerro vähän siitä sen päähenkilön kirjoittamisesta. Joo, musta on ihan hyvä, että sä sanot, että se on ärsyttävä, koska se on ärsyttävä. Tai siis silleen, että niin kuin siinä on paljon niitä just ristiriitaisia ajatuksia, että ihanteet on jotkut tietyt ja sitten kuitenkin niin kuin teot on ihan toiset ja sitten jotenkin se ristiriita. Mä just ajattelen, että se on vähän semmoinen alhainen ja mä muistan semmoisia kokemuksia myös jotenkin siitä kirjoitusprosessista, että se tuntui välillä hankalalta kirjoittaa jotenkin sitä sen alhaisuutta auki, että tyyli jotenkin, että se haukkuu niitä sen miehen kavereita vaikka rahvaanomaisiksi ja kaikkea tällaista ikävää. Mutta sitten jotenkin mä vaan niin kuin halusin tuoda kaikki myös semmoiset ikävät niin kuin tunteet siihen, koska mä nyt uskon, että me kaikki tunnetaan niitä. Että sitten niin kuin, kyllä mä uskon, että kuitenkin ihmiset voi lopulta samaistua myös niihin ikäviin tunteisiin. Joo, niihin kyllä samaistui. Mutta se, mikä tässä oli, mitä mä en muista paljon rakkaudesta lukeneena, mutta se, mikä oli tässä semmoinen, että en muista lukeneeni tällaista tekstiä. Sitten kuitenkin on kyseessä ihminen, jota rakastaa, niin se häpeä siitä rakkaasta. Ehkä liittyen nimenomaan johonkin tämmöisiin luokka-asioihin tai siihen, että se rakas tulee johonkin siihen elämään, mitä elää itse toisessa maassa tai jotain, niin no en mä tiedä. Kommentoi sitä jotenkin. En mä tiedä, mikä mun kysymys on, mutta. Joo, no mä jäin tuossa niin kuin miettimään ehkä sitä jotenkin, että sit toisaalta ehkä just niin kuin rakkaudesta kirjoittamisen perinteessä on myös käsitelty paljon luokkaa muutenkin, että aika monissa just tuli mieleen vaikka tyyli ihan niin kuin Neiti Julie tai Romeo ja Julia, niin niissäkin on taustalla jotenkin se niiden perheiden erilaisuus tai sitten niiden taustojen erilaisuus, mistä ne päähenkilöt tulee. Mutta sitten ehkä mun romaanissa niin kuin verrattuna nyt vaikka näihin teoksiin, niin tavallaan ehkä se, musta tuntuu, että kun mä puhun luokasta, niin mä käsittelen siinä aika paljon semmoista kulttuurista pääomaa enemmän kuin taloudellista. Ja sitten toisaalta myös jotenkin se ei lopulta kuitenkaan erota niitä henkilöitä, että ne ei tuhoudu. Niin kuin näissä esimerkkeissä usein sitten se naispäähenkilö varsinkin tuhoutuu, niin mulle se oli tärkeää, että se rakkaus ei tuhoa näitä henkilöitä. Joo. Mä luen tästä pätkän, joka liittyy itse asiassa moneen tämän kirjan teemaan, varmaan siihen semmoiseen naistaiteilijuuteen ja sitten myös näihin kulttuurieroihin ja sitten suomalaisuuteen, josta olet kirjoittanut paljon. Pohdin hetken aikaa, että olisiko minun olla huolissani siitä, että täällä ollessani vaikutan mykältä tytöltä, joka on sisältä tyhjä ja elää vain miestään varten. Mutta sitten ajattelen, että oikeastaan on mukavaa olla rauhassa. Ei tarvitse esittää älykästä tai sanoa mitään kiinnostavaa. Ja silti ihmiset toivovat, että istun heidän kanssaan samassa pöydässä. Tästä on niin monta semmoista teemaa, mutta jos nyt. No se itse asiassa yksi havainto, mikä mulla tuli tästä kirjasta, tai sellainen olo, mikä liittyy identiteettiin, tai siihen, että mistä identiteetti rakentuu. Ja tämä päähenkilö, joka asuu Suomessa, mutta rakkaus on Espanjassa, ja niin se ajatus, mikä mulla siitä heräsi, oli, että voisiko sitä olla kuka vaan ja missä vaan sitten kuitenkin. Että mistä se identiteetti sun mielestä rakentuu? Joo, mulle tuli mieleen tuosta pätkästä, minkä sä luit jotenkin sellaiset niin kuin välitilat. Että musta tuntuu, että tämä romaani myös jotenkin kuvaa niin kuin just kahta todellisuutta ja niiden välissä olemista. Monella tasolla aina ollaan jossain välissä. Mutta niin kuin ehkä jotenkin mä ajattelen, että identiteetti rakentuu tosi paljon niin kuin, työn kautta, mutta sitten niin kuin yhteisön kautta, että jotenkin sen kautta, että ketkä ihmiset ja minkälaiset ihmiset sua ympäröi. Että niin kuin, aika usein ehkä kun puhutaan identiteetistä, niin sitten jotenkin puhutaan niistä yksilöistä ja jotenkin se, että minkälaisia me ollaan ja mitä me sanotaan ja näin. Mutta sitten lopulta kuitenkin musta tuntuu, että aika paljon se, ketä meidän ympärillä on, niin lopulta ehkä määrittää meidän tekoja myös. Ja sanotaan näin, että jos joku, niin kuin,
jotenkin toimii tosi eri tavalla kuin sen oma se ympäröivä porukka, niin sitten se on jo aika poikkeusyksilö tai sen pitää olla tosi kova luu. Et heti jos sä teet sellaisia valintoja, jotka on sen, niin kun sun yhteisön mielestä poikkeuksellisia, niin sä joudut selittelemään ehkä niitä. Joo. Tässähän on myös se on niin kuin kulttuurien ero. Ja sä oot paljon kirjoittanut suomalaisuudesta. Ja ainakin itse olen samaistunut niihin havaintoihin. Tai nauranut niille aika paljon. Ne on aika raakoja ja osuvia. Ja tässä kirjassa oli mun oman kokemuksen perusteella lempeämpi katse suomalaisuuteen. Mitäs, onko näin? No, mukavaa, jos sä ajattelit niin. Mä jotenkin ajattelin tuossa kirjoittaessa, että nyt mä en käsittele suomalaisuutta, että tämä romaani ei käsittele niin suoranaisesti mun mielestä niin kuin kulttuurista identiteettiä, niin kuin vaikka mun esikoisromaani Rakkauden hirviö. Että mä oikein jouduin tekemään semmoista työtä siinä kirjoittaessa, että semmoiset kohdat, jossa mä vertailen niitä kulttuureita, niin mä otin ne pois. Että mä ajattelen, että tämä romaani käsittelee enemmän jotenkin niitä kahta päähenkilöä, sitä kertojaa ja sitten toisaalta sitä miestä, jonka se tapaa. Ja sitten, että jotenkin kaikki asiat liittyy niinku niiden luonteisiin ja niiden taustoihin ja tällä tavalla. Mutta toisaalta totta on sekin, että kyllähän ne tulee eri kulttuureista, että sitten just, että missä se kulttuuri sekoittuu siihen, minkälaisia ne on, niin Sitä mä en sitten osaa sanoa. Niin mikä osa siinä on sitä suomalaisuutta ja mikä on sitten sen henkilö jotain sellaista omaa porvarillisuutta ja mikä on sitten sitä taiteilijuutta ja mikä on sitä jotenkin naistaiteilijuutta. Ja mitä sä oot mieltä siitä, että tästä on kirjoitettu, että tämä on niin kuin Saga Noreen olisi heitetty Serranon perheeseen? No musta se on aika hauska huudahdus tai heitto jotenkin. Niin, mun mielestä siinä on hauska kontrasti, tai silleen, koska ehkä mä ajattelin, että no okei, ehkä tuossa kirjan päähenkilössä ja siinä Saga Norenissa voi olla jotain yhteistä just sen semmoisen tietyn niin kuin epäsosiaalisuuden kautta, mutta sitten toisaalta just Serranon perhehän on niin semmoinen kevyt, siis, niin. Että mä ainakin itse rakastin sitä huumoria, joka siinä on, koska siinä on semmoinen tietty toiveikkuus ja semmoinen valo ja jotenkin just semmoinen, että kaikki käy lopulta hyvin. Joo. Kyllä mä tässä koko ajan hirveästi toivoin sitä, että älä nyt ylianalysoi, älä nyt, siellä on se ihana mies, jolla on se ihana hymy ja tukka ja mene nyt sinne, hyvä ihminen. Mutta siis tässä on semmoinen ikuinen semmoinen naistaiteilijan kysymys, voiko tehdä työtä ja rakastaa. Ja sitähän se kipuilee myös, että samalla se ihana hymyinen ja tukkainen mies siellä, niin tarkoittaa sitä, että se työn tekeminen muuttuu vaikeaksi nyt vähintäänkin. Niin voiko nainen nykypäivänä tehdä työtä ja rakastaa? No kyllä, varmasti voi. Varmaan riippuu vähän niin kuin just tilanteesta tai silleen. Mutta itse tietysti joutunut omassa henkilökohtaisessa elämässä jonkun verran miettimään sitä kysymystä, mutta kyllä mä oon nähnyt, että sitä lähipiirissä miettii sellaisetkin ihmiset, joilla niin kuin on niin sanotusti helpompi elämäntilanne, että niin kuin taiteilijuus on kuitenkin sellainen asia, joka vaatii sulta tietynlaista semmoista subjektiutta, tiedät sen, niin kuin, että kokonaisvaltaista antautumista myös tosi paljon aikaa, niin kuin kirjailijana tarvitsee tosi paljon semmoista yksinäisyyttä ja rauhaa ja hiljaisuutta kirjoittamiseen ja sitten toisaalta mun mielestä ohjaaminen on myös semmoista, että sit se on vaan yksinkertaisesti niin stressaavaa ja aikaa vievä, että sulla ei ole niinku aikaa muuhun. Että se vaatii semmoista omistautumista, mutta sitten niinku rakkaus myös vaatii omistautumista. Että sitten kyllä sitä on miettinyt monesti, että no mihinkäs mä nyt jaan tämän ajan ja mihin mä käytän tämän ajan. Joo, ja ei se ole helppoa varmasti sitten sille taiteilijan puolisolle myöskään. Onko sun mielessä, jos vielä tästä rakkaudesta, niin osaatko mainita sellaisia sun lempirakkausromaaneja tai rakkautta käsitteleviä kirjoja? No heti ekana tietenkin tulee mieleen toi Maggie Nelsonin Argonautit, joka teki tosi ison vaikutuksen ilmestyessään. Ja sitten tulee mieleen tietenkin Märta Tikkasen kaksi kohtauksia eräästä taiteilija-avioliitosta. Joo. Se on musta tosi hieno. Ja sitten tulee mieleen Sally Rooneyn Normal People,
se oli musta kans hieno kuvaus jotenkin suhteesta. Joo. Sitten mulla tuli tosta vaan, mä olen itse lukenut hirveästi Märta Tikkasta ja vasta nyt 2 viikkoa sitten aloitin ensimmäisen Henrik Tikkasen kirjan. Mulla tuli semmoinen olo, että mun täytyy antaa tää, että mä oon nyt vaan jotenkin lukenut niin yksipuolisesti, niin ja sehän on ihan mahtavaa tekstiä myös. Miten tässä kirjassa, mikä oli sulle, no sä sanoitkin jo, että hankalaa välillä oli kirjoittaa niitä päähenkilön alhaisia tuntoja, mutta mikä oli sitten, mitkä oli hauskoja kohtia kirjoittaa tai helppoja? Mm. Oliko sellaisia? No joo. Mä ajattelin tosi paljon niinku paikkoja ja esineitä, jotain semmoista paikkojen poetiikkaa ja esineiden poetiikkaa, niinku että oikeastaan ne ehkä ilmaantuu siihen tekstiin enemmän tai vähemmän jotenkin intuitiivisesti, mutta sitten niinku, kun niitä alkaa toistaa vaikka esineitä, niin sit niistä tulee semmoisia tietynlaisia niinku talismaaneja, että siinä on jotain, mistä mä pidän tosi paljon. Ehkä jotain semmoista urbaaniutta myös, että kuitenkin jotenkin se esineiden ja paikkojen maailma on myös osa meidän arkea ja maailmaa. Siitä... Ja kasveja. Joo. Niitä myös. Niitä oli. Ja sitten oliko jotain sellaisia hankalia kohtia vielä sen henkilön alhaisten tuntojen lisäksi, tai sellaisia, mitä sä joudut harkitsemaan? Paitsi ne kulttuurierot, mistä jo mainitsit. Joo, oli kyllä paljon. Paljon oli yksi, mikä tulee mieleen, ehkä jotenkin se, että mä epäröin aika paljon niin kuin ylipäätään niin kuin Suomessa tapahtuvia kohtauksia. Jotenkin, että mulla oli pitkään sellainen ajatus, että tämän pitäisi kokonaan tapahtua Barcelonassa. Mutta sitten kuitenkin mä kirjoitin samaan aikaan niitä, että vaikka joulua juhlitaan ja kaikkea tällaista. Mä en oikein tiennyt miksi, mutta sitten mun kustannustoimittaja sanoi mulle, että niin, että sähän käsittelet tässä tämmöistä kahden maan väliin sijoittuvaa suhdetta, että kyllä ne on tärkeitä ja mä oon tosi iloinen, että se sanoi sen mulle, koska nyt mä itsekin ajattelen sillä tavalla, että toi nimenomaan just käsittelee sitä välissäoloa. Joo. No mites ne seksikohtaukset? Nehän on siis todella, se on kans, ei sun, no oliks niitä... Hankala kirjoittaa vai helppo? Ne on siis mun mielestä poikkeuksellisia siinä jotenkin kanssa semmoisessa rehellisyydessään tai suoruudessaan ja sellaisia, että on lukijana kauhean kiitollinen, että sä oot kirjoittanut sillä tavalla seksistä lähtemättä nyt niin kuin sitä silleen tarkentamaan, mutta ne on hienoja. Kiva. Joo, niin. Ei niitä sillä tavalla ollut hankala kirjoittaa, mutta se, että mä niinku lähdin niinku pääsin alkuun niiden kanssa, niin siinä piti ylittää semmoinen tietynlainen este. Että ehkä niinku jotenkin niinku seksikirjallisuudessa on mun mielestä semmoinen, että jotenkin musta tuntuu, että sille naureskellaan ja on kaikenlaisia palkintoja, että palkitaan niinku tiedätkö, typerin seksikohtaus ja kaikkea tällaista. Että kyllä sä joudut niinku tekijänä 2 kertaa miettimään, että haluuks mä, niinku, että tässä voi käydä niin, että se vastaanotto banalisoituu kokonaan. Mutta sitten niinku, ehkä jotenkin siinäkin mun kustannustoimittaja tuli apuun ja sanoi, että tää on nyt, niinku, sä kirjoitat suhteesta, että kirjoita nyt jotain. Ja mä menin kotiin ja tavallaan ymmärsin, että sillä oli pointti siinä. Ja sitten ei se ollut niin kuin vaikeaa sitten kirjoittaa niitä asioita. Ja sitten kun ne oli olemassa, niin sitten mä jotenkin ajattelin, että okei, että ne käsittelee jotenkin sitä kontrollia ja sitä hallinnan jotenkin tarvetta. Ja sillä mä niin kuin perustelin itselleni niiden mukanaolon. Joo. Ja mä sanoin väärin. Eihän siinä ole varsinaisesti seksikohtauksia, vaan se on enemmän taas tämän yli analyyttisen ja järkevän päähenkilön sitä semmoista niin kuin pohdintaa seksistä tai hänen niin suhtautumisestaan seksiin. Kyllä, kyllä. Ja olin niin kuin aikaisemmissa romaaneissa olin kuitenkin käsitellyt semmoista tiettyä pornokuvastoa esimerkiksi niin kuin, tai seksuaalista väkivaltaa, mutta nekin on niin kuin vähän eri asia kuin sellainen niin kuin seksi arkisena asiana jotenkin. No sitten mä kysyn tämmöisen pienen kysymyksen sulta tähän loppuun, että onko kirjallisuudella tehtävää ja mitä sä tavoittelet kirjoittaessasi? No, mä ehkä jotenkin vaan haluan niinku kertoa asioita ja mä toivon, että ne herättää tunteita ihmisissä. Että niinku, ehkä teatterin puolella mulla on enemmän semmoinen eetos jotenkin semmoisesta muodon rikkomisesta ja sellaisesta niinku sen lajin uudistamisesta. Että ehkä kirjallisuuden puolella mulla on vaan niinku halu jotenkin kertoa ja sitten toisaalta totta kai se
se kieli, että sen pitää olla sellaista, mä ajattelen usein niin kuin musiikkia, että, sellaista tietynlaista, että sen pitää palautua sellaiseen tietynlaiseen rytmiin. Mutta se, mikä niin kuin tavoitekirjallisuudella laajemmin voisi olla, niin en mä tiedä. Se riippuu varmaan jokaisesta lukijasta, mitä kukakin siitä sitten niin kuin etsii. Mm. No, jos sun tavoite on kertoa tarinoita ja herättää tunteita ja tehdä se niin kuin tarkalla kielellä, niin voin sanoa, että olet onnistunut. Kiitos haastattelusta. Kiitos, Krista.